nyt vaan tästä sitten lähdetään eteenpäin. Sauli Väinämö Niinistö syntyi vasta sodasta toipuvaan Suomeen, tarkemmin Salon kauppalaan 24. elokuuta 1948. Samana vuonna Suomesta tuli Maailmanpankin jäsen, Sankt Moritzin talviolympialaisista sekä Lontoon kesäolympialaisista voitettiin Suomeen yhteensä 26 mitalia, eduskunta ratifioi YYA-sopimuksen ja mainosvalot sytytettiin Helsingissä ensi kertaa sotien jälkeen. Nyt mennään eteenpäin. Niinistö kirjoitti ylioppilaaksi vuonna 1967 Salon yhteislyseosta. Opiskelut jatkuivat Turun yliopistossa, jossa hän valmistui 1974 oikeustieteiden kandidaatiksi. Varatuomarin arvon Niinistö sai 1977. Vuosien saatossa Niinistö ehti toimia niin nimismiehenä kuin hovioikeuden esittelijänäkin. Niinistöllä oli myös 10 vuoden ajan oma lakitoimisto vuosina 78–88. 1994 hänet nimettiin hovioikeusneuvokseksi. Niinistö valittiin Salon kaupunginvaltuustoon ja hallitukseen kokoomuksen riveistä vuonna 1976 järjestetyissä vaaleissa. Kaupungin hallituksessa Niinistö istui vuoteen 1988, jonka jälkeen hän toimi vielä seuraavat 4 vuotta valtuuston puheenjohtajana. Puheenjohtajakautensa päätyttyä hän ei enää palannut paikallispolitiikkaan. Niinistö on äijä, näin on. Äijä on. Arkadianmäen portit aukesivat Saulille 3. koitoksella 1987. Kokoomuksen Ilkka Kanerva piti tätä yhden kauden edustajana, mutta niin vain Niinistö valittiin toiselle kaudelle 1991. Toisella kaudellaan Niinistö toimi perustuslakivaliokunnan puheenjohtajana ja valittiin 1993 Varsinais-Suomen kokoomuksen puheenjohtajaksi. Vuonna 1995 Niinistön pyrkiessä 3. kaudelleen tuli hän valituksi vaalien suurimmalla äänimäärällä. Vaalit olivat Niinistön kokoomuksen ensimmäiset eduskuntavaalit, sillä hänet oli edeltävänä vuonna valittu puolueen puheenjohtajaksi. Kokoomus hävisi vaaleissa vain 1 paikan, jota voidaan pitää Lama-Suomen hallituksessa istuneelta puolueelta hyvänä tuloksena, sillä esimerkiksi keskusta tippui ykköspuolueen pallilta alas yli 10 paikkaa. Niinistö toimi aluksi oikeusministerinä Lipposen ykköshallituksessa, mutta kesken vaalikauden hänestä tuli uusi valtionvarainministeri Iiro Viinasen tilalle. Niinistö tuli ensimmäisellä valtionvarainministerikaudellaan tunnetuksi 90-luvun laman aiheuttamasta leikkauspolitiikasta. Vuonna 1999 Niinistö asettui jälleen ehdolle tavoittelemaan jatkokautta ja tuli kuin tulikin valituksi toistamiseen suurimpana ääniharavana. Valtiovarainministeri Niinistö, paljonko kahvi maksoi? Oli 1 euron hintainen. No vieläkö muistatte paljonko se olisi ollut markoissa? Kyllä muista, että se oli kalliimpi täällä viimeksi käydessä. Niinistö toimi valtionvarainministerinä vielä Lipposen kakkoshallituksessa vuoteen 2003. Kauden loputtua Niinistö on ollut toistaiseksi pisimpään istunut valtionvarainministeri, jonka kaudella Suomesta tuli Emun jäsen tammikuussa 1999 ja valtionvelan osuus bruttokansantuotteista tippui lähes 30%. Virkansa päätyttyä Niinistö ei hakenut suoraa jatkokautta, vaan siirtyi Euroopan investointipankkiin varajohtajaksi. Vuoden 2007 vaaleissa Niinistö palasi kuitenkin jälleen eduskuntaan kahmien itselleen kaikkien aikojen suurimman äänisaaliin yli 60 000 ääntä. Niinistö valittiin eduskunnan puhemieheksi kaudeksi 2007–2011. Niinistö herätti puhemiehenä toimiessaan mielipiteitä muissa edustajissa muun muassa tiukasta taloudenpidosta eduskunnan sisällä. Esimerkiksi SDP:n Kimmo Kiljunen moitti Niinistöä siitä, miten kansanedustajat joutuvat matkustamaan turistiluokassa ja yöpymään edukkaammissa hotelleissa. Arvosteluun Niinistö totesi, että kansanedustajien tulisi elää samoin tavoin, kun opettavat.
Niinistö jatkoi kaikesta huolimatta puhemieskautensa loppuun. Kokoomus kosiskeli Niinistöä presidenttikilpaan jo vuonna 2000, Sauli kuitenkin kertoi henkilökohtaiseen elämäänsä vedoten, ettei ole käytettävissä vuoden 2000 vaaleissa. Koitti vuosi 2006 ja silloin Niinistö sanoi olevansa valmis kisaan, vaikka voiton todennäköisyys oli ehkä aavistuksen heikompi verrattain vaaleihin, jossa istuva presidentti ei voi tai halua jatkaa. Haastettiinhan kisassa istuva presidentti, joka oli pitänyt pintansa hyvin 6 vuoden virkakautensa aikana kannatuskyselyissä. Ensimmäinen kierros oli äänestetty luvuin 24,1% Niinistö ja 46,3% Halonen. Muistatteko kuinka monta paikkaa on takana? Ei, siitä ei ole enää käsitystä. Toiselle kierrokselle lähdettäessä kaikki klassisesti porvarikeskusta-oikeistopuolueiksi luettavat puolueet ehdokkaineen ryhmittyivät Niinistön taakse. Niinistö hävisi vajaan 2 prosenttiyksikön erolla istuvalle tasavallan presidentti Tarja Haloselle. Kerran uudelleen ja vieläkö käsi kestää sen suudelman? No ihan mielellään. Hyvä. Madame on voittanut ja mies se on hävinnytkin. Hävittyään Niinistö kertoi palaavansa puhemieskautensa päätyttyä luultavasti investointipankin tehtäviin Eurooppaan. Presidentinvaalit ovat synnyttäneet uutta yhteisöllisyyttä. Kului 6 vuotta kunnes taas koitti aika etsiä Suomeen uutta valtion päämiestä. Niinistö ilmoitti lähtevänsä yrittämään uudelleen, olihan Sauli käynyt jälleen kasvattamassa korkoa Euroopan investointipankissa, ja se kannatti viimeksikin. Ensimmäinen kierros Niinistö 37% äänistä. Toiseksi ensimmäisellä kierroksella hieman yli prosentin erotuksella kolmanneksi tulleesta Paavo Väyrysestä tuli entinen virkatoveri Lipposen ensimmäisen hallituksen ajoilta, nimittäin Pekka Haavisto. Niinistö tuli valituksi poikkeuksellisen suurella erolla saavuttaen 62,6% kannatuksen. Niinistö astui tasavallan presidentin virkaan eduskunnassa 1. maaliskuuta 2012. Niinistön ensimmäinen virallinen valtiovierailu puolestaan suuntautui perinteisesti Ruotsiin. Tammikuussa 2013 Niinistö esitti presidentin palkkion alentamista maaliskuun 2006 tasolle. Niinistön ensimmäisellä kaudella Venäjä hyökkäsi Ukrainan Krimin niemimaalle. Niinistö ilmoitti hakevansa jatkokautta vaaleissa 2018 valitsijayhdistyksen kautta. Kokoomus tuki Niinistöä ja nimitti tämän omaksi ehdokkaakseen vaaleihin. Niinistö valittiin ensimmäisellä kierroksella 62,7% kannatuksella ollen ensimmäinen presidentti, joka valittiin suoran kansanvaalin kautta ilman toista kierrosta. Niinistö astui jatkokaudelle virkaansa 1. helmikuuta 2018. Kansalaistutkimuksen mukaan Niinistö on Urho Kekkosen ja Mauno Koiviston ohella yksi suomalaisten eniten arvostamista presidenteistä. Niinistö isännöi Helsingin huippukokousta 16. heinäkuuta 2018, kun Yhdysvaltain presidentti Donald Trump ja Venäjän presidentti Vladimir Putin saapuivat Suomeen. Toisen kautensa aikana Venäjä hyökkäsi laajamittaisesti Ukrainaan ja käynnisti Suomessa jälleen keskustelun Natosta. Vuonna 2012 Niinistö ei vielä pitänyt liittymistä puolustusliittoon ajankohtaisena, mutta painotti Suomen omaa päätäntävaltaa, optiota ja kansanäänestystä asian suhteen. Naamiot on riisuttu. Vain sodan kylmät kasvot näkyvät. Toukokuussa 2022 Niinistö kertoi yhdessä valtioneuvoston kanssa kannattavansa Suomen NATO-jäsenhakemuksen jättämistä, eikä pitänyt enää kansanäänestystä asiasta tärkeänä eduskunnan enemmistön kääntyessä saman kannan puoleen ja yleisen konsensuksen olevan myönteinen jäsenhakemukselle.
4. huhtikuuta 2023. Suomesta tuli Naton 31. jäsenvaltio. Vuoden 2023 lopussa NATO-jäsenyyttä vahvistamaan Suomi solmi Yhdysvaltojen kanssa DCA-puolustusyhteistyösopimuksen. Niinistö on palvellut tasavallan presidenttinä nyt täydet 2 kautta, yhteensä 12 vuoden ajan, ja nyt Niinistön aikakausi tulee päätökseensä. Suomi on valinnut uuden presidentin, joka astuu virkaansa 1. maaliskuuta. Niinistö jättää Kai-Göran Alexander Stubbille suuret saappaat täytettäväksi kansakunnan päämiehenä. Uusi presidentti astuu virkaansa hyvin uudenlaisessa Suomessa, mihin Niinistö 12 vuotta sitten astui. Presidentti-instituutio on saanut hoidettavakseen täysin uudenlaisen ulko- ja turvallisuuspoliittisen tehtävän ja tilanteen, jossa tasapainottelu idän ja lännen välillä on historiaa. Niinistön suurimpana perintönä kansakunnan palveluksessa voi pitää NATO-jäsenyyttä ja hänen onnistunutta työtään kansaa yhdistävänä tekijänä yli puoluerajojen. Pidetään kuitenkin mielessä, että raskaimmatkin pilvet haihtuvat. Kyllä tämä tästä selkiytyy. Toivotan teille kaikille onnellista alkanutta vuotta ja Jumalan siunausta. Sauli! Niin. Mä katsoin aamun sun haastattelun. Miten meni? Meni vitun hyvin. Oi, kiitos. Toi on upeata, mitä vaan pitkään aikaa kuuluu.